Nyt ollaan jännän äärellä, koska mä oon menossa kohta Varjoliito-lennolle. Ja ne tosiaan täällä Santalahdessa lentää ja mä oon niitä pidempään jo katsellut ja semmoista haaveillut. Mutta varaamisen jälkeen alkoi kyllä heti jo vähän kaduttaa, koska kyllä mäkin pelkään vähän korkeita paikkoja. Joten saa nähdä mitä tästä tulee. Mulla on ihan vähän semmoista tervettä korkean paikan kammoa. Ihan sairasta! Mikä fiilis? No siis yllättäen ei ihan hirveästi jännitä, mutta tilanne voi olla toinen, kun päästään tonne ylös. Hyvä. Iina tullut Extrametiin Tampereen Varjoliidon tutustumiskurssille. Lähdetäänkö lentää? Lähetään. Lähdetään. Kivi ja istu. Ai kun on pressi ilmaa. Siellä meidän vene menee. Näsijärvi aukeaa, nämä metsät. Onko sä mistä päin? Tampere. Tuosta Santalahdesta. Okay. Vau. Mä oon teitä katsellut tässä aina, kun No niin. viime kesän kirjoittelin gradua tuossa rannassa, niin arvoisa päivä. Aivan. No nyt on hyvä sitten pääsee tyyppaan, niin tietää vähän mikä on. Jep. Joo, mä kävin eilen kattoo Varpojen bussilla 3 lentoa. Ai kävi. Et miten tää sujuu? Joo. Joo, se on välillä hyvä käydä kattoo, välillä huono. Että sä vaikutat oikein rennolta, mutta eilen oli eräs herrasmies, mikä kävi kattoon, niin se tuntui, että vaan jännitti enemmän kuin käydä kattoon. Voitan kuulla tuolla lennolla. Silloin kilpailevan firman pallon kuski sanoi, että nyt on lööppikeli. Lähdettiin lentää ja se oli lööppikeli. Mekin pahdettiin rakennustyömaalle ja päästiin uusiksi. Ai! Kuinka siinä mentiin? Eikö ollut laskupaikkoja enää? Me oltiin siis tunti lennetty ja tuuli loppu. Niin se ei liikkunut niin. Joo, ei sitä ei saa eteenpäin silloin enää. Kyllä. Puhaltakaa samaan suuntaan. Mutta oli sekin kokemus. Joten mun toive oli tälle päivälle vaan, että ei ole lööppikeli. Joo. Eikö sua pelota ottaa niin kaikkia randomeita kyytiin? Ei sitä voi tietää, miten ne käyttäytyy täällä. Nehän voi seota. Niin, en mä tiedä. En mä ehkä oo ajatellut edes tolleen. Voisko ne tehdä jotain? Nyt menee puolittaa. Ei tunnu siltä. Joo, niin. No niin, nyt otetaan tällaista täällä. Tampereen päällä. Okei, tää on ehkä se huivin osuus. Apua sentään. Helikopteri. Sitten mennään vähän aikuisten keinuun, lähdetään puolelta toiselle.
Nyt mulla on jo silmät kiinni. Hopla, sit vähän spiraaliin. G-voimaa. Ullala. Oi, ihan sairasta. Mennäänkö yksi vielä? Ei, mä huippaan. Okei. Sitten mennään vähän iisimmin. Lähdetään kattoo tänne vähän Pispalaharjua. Se käsi vedää oikein kunnolla. Tähän kieppi. Sitten rupees päästään. Sun lempi maamerkin päällä vaan pyöriskelet. Ja kotitalonkin. Niin, onks se tossa? Silta on tossa meidän alla. Nyt tossa asun. Joo, no niin. Siellä on kotihuudit. Voit vetästä vaikka vasemman kautta siitä ympäri ja mennään vähän tätä harjua pitkin. Tää vähän kannattelee tämmöset korkeat kohdit. Oho! Niin! Ota vähän tosta. Jengihän soitteli hätäkeskukseen ja te Niin soitteli alkuun. Nyt ne on loppuun puhe. Voidaan vähän ajaa tonne vasuriin. Painoidaan talon katolle, niin Joo, mennään vähän tonne tien päälle pikkuhiljaa. Autoille taas ihmetellä. selvittiin. Ei se ollutkaan löppikeli. Ei ollut löppikeli. Ainakaan huonossa mielessä. Jep. Pelotti loppujen lopuksi vähemmän mitä luulin, mutta sitten kun tehtiin niitä spiraaleja, niin kyllä se vähän rupesi Niin siinä huippua. vähän. Tulikin jotain jänneistä hyvää. No niin, nyt on selvitty Varjoliitolennosta ja loppujen lopuksi se ei ollutkaan niin paha, mutta kyllä me vähän siellä muutaman ehkä kiljahuksen päästiin, kun niitä spiraaleita tehtiin ja vieläkin vähän huimaa ne, mutta oli kyllä huippukokemus.